Happeella hyvä paikka iskeä 6-4, mutta ei mene sitten millään. Petteri Kotilainen, vaikea lätty sinne Manniselle, ei mene perille ja vasta hyökkäys Ailio vastaan Laakso ja seuraava uuni Laspille. Las tekee tällä hetkellä selvää jälkeä Happeesta Lahdessa 46-35. Vaikea on tuo Happeen kulmavapari, siellä ei oikein ole tietoa, että mitä yritetään. Manninen on hyvin kaukana, hänelle on vaikea tuota palloa pelata. Siinä Kotilainen odottaa ja katsoo, no siellä syöttöväylä on, mutta se ei mene perille ja nopeasti kääntyy homma. Ailio kiertää Laakson ja pallo on maalissa, kädet ilmaan 7-3. Las tehnyt tässä kyllä kovaa jälkeä kolmannen erään ensimmäisille minuuteille ja kädet nousevat ilmaan niin katsomassa kuin kentälläkin Ailiolle siitä kauden 6. maali.